nyt sitä on maha täynnä hyvää ruokaa, niin jaksaa taas touhuta. Pitää ottaa tuosta tuo kuokkakauha. No ehkä vähän helpompi kaivaa noita kaivovierustaa auki. Vielä tuo kaapelit tuossa niin mukavasti tuossa haitolla. Saa tuo lätkä jättää tuohon viereen. No vähän niinkö sellainen pahimmoille menee nuo kaapelit tosta, mutta eiköhän me niitten kanssa selvitä. Nämä ne olisi mukavia paikkoja kaivaa tuossa jäykällä kauhalla, että ei olisi pyörittäjiä ollenkaan. Mutta kyllä vähän pyörittäjän kanssa pystyy ihan nätisti kaivamaan. Joo, mehän silloin kesällä hakki sillä yhdellä videolla sitä lapiomiestä, niin niin. Hän löytyi hyvä lapiomies tuohon mulle kaveriksi. Ja sehän sattui vielä sillä, että se oli entuudestaan tuttu kaveri. En ollut oksonut ajatella, että se voisi alkaa sen kanssa tekemään näitä hommia. Nyt on sitten, muista kuinka kauan me ollaan tehty jo, mutta kuitenkin hyvää matkaa ollaan tehty jo tässä useampi viikko. Useampi, niin on katsoa varmasti pari kuukautta jo. Mitähän sitä on. Nyt on ollut hyvää touhuta tuossa. Tuollakin joku kivi. Kivi taitaa olla. Niin taitaa. Näytti, että se olisi ollut isompikin, mutta eipä se tuo isompi.
vähän näyttää, että tämmöstä kostiampaa maata on täällä pohjoilla. Todennäköisesti pitää käydä hakkee uppopumppu kaveriksi tähän. Varsinkin silloin kun tehdään sitä kaivon vaihtoa, että lyö linjoja poikki. Ja pitää sitten ottaa mursketta tuohon pikkukuorma. Niin saa sitten tehdä tommosella hyvällä maa-aineksella tuon kaivonvaihtotyön. Joo, tämähän olisi varmaan ollut vähän liian mukava homma vaihtaa tuo, jos siinä ei olisi ollut mitään kaapeleita eikä mitään. Mutta kylläpä nuitten kanssa pärjää. Mäpä siirrän vielä tää kameraa vähän eri paikkaan, niin se ei tuu tuohon itelle tuohon näkökenttään. Ja no kahvat puolelta jää tosta pois tosta kuvasta, mutta en oikein näe kaivaa tuossa. Se tulee tuohon eteen, niin tuohon kovin syvälle. Niin kyllä vähän tuosta näkee, että mitä tuossa kauhan alla tapahtuu. Tuossa missä on kauha, niin siitä pitäisi saada vielä metrin verran pitäisi päästä vielä alaspäin. Melko märkää alkaa olleen tuo maahan. Todennäköisesti se pitää laajentaa kaivantoa vielä aika paljon. Toisaalta ihan mukavia tämmöset välillä vaikka on vähän kaapeleita ja vähän vettä ja tuommoista, niin se on heti omalla lailla ihan mukavia tehdä tämmösetkin. Niin ei oo ihan vaan semmoista peruskaivamista, että jos olisi kuivaa hiekkamaata, niin eihän se olisi, siinä ei olisi mitään tehdä pois. Nyt se saa sitten joskus miettiä vähän enemmänkin että mikä on järkevin järjestys tuossa. Mutta vielähän tuolla ei oo vettä nimeksikään, että joskus kun aukaisee, varsinkin keväällä jos aukaisee tietyllä alueella kaivantoja, niin sinne ei tarvitse mennä näinkään syvälle, kun siellä juoksee vesi ihan niinku
niinku jossakin koskessa. Näyttää ja että se on tosissaan niinku märää olosta tuo alkaa sortuu nuo penkat tosta. Vissiin tuo Lapiomies soittelee tuota. Pallota! Hommata ne, käydä hakkeen ne saappaat tuossa ja laitetaan. Jaksakko nää varmasti? Jaksakko nää varmasti? Eihän tipu liian korkealta. Katsotaan. Mutta on se hyvä, että meillä on tommosia harjateräksen pätkiä tuolla autossa, niin saa noita kaapeleita tonne vaikka tuettua tuonne montun reunalle. Melko hyvin pyssyy sitten. Ai että. Nyt se on hyvä. Tää alkaa putkeselkä paistaa siellä. Tuossa varmaan lähti jo aika läheltä putkeselkä. Joo, tämmönen tilanne on tässä vaiheessa. Kaapelit meillä on toistaiseksi ehjänä tuossa. Putket on näköisellä tuolla ja tuolla se pitäisi alkaa tuo kaivo vaihtamaan. No niin, tää on uusi päivä tässä ja täällä koneen auto lämmitin päällä. Täällä kokeilee, että lähteekö se vielä käyntiin tämä laite. Tuonne kuoppaan on tullut vettä yöaikana, että pitää uppopumpulla alkaa pumppaa se pois sieltä. No niin, sehän lähti ihan hyvinkin käyntiin. Mulla on kätevä tämmönen
lämmittimen etäohjaus. Ja kotona kahvipöydässä kun oli, niin nappasin tuosta lämmittimen päälle ja nyt jo, täällä on jo 13 astetta tuo sisälämpötila, tuolla näkyy. Ja akun jännite näkyy tuossa myös. Ja tuohon saa sitten tuo paikannustievo myös. Se on en tiedä mitä varten se on, mutta ja ite ajatellut, että se on varmaan sitä varten, että sitten kun alkaa tuo muisti menee vähän huonommaksi, niin se on helpompi aamulla sitten navigoida tuonne koneen luo sitten. Et ei tarvi aamulla kun laittaa navigaattori päälle, kun ottaa sen osoitteen, niin ei tarvi sitten muistaa ihan tarkkaan, että missä se kone on. Mutta se on ainakin yksi hyvä puoli siinä, että aggregaatti käyntiin ja tää pumpata vähän vettä kuopasta pois. Se on ihan kätevä tuo aggregaatti, sillä toi ei oo tuo työmaalle, mutta oikeaa sähköä. Siitäpä rupes tyhjennä. Siinäpä tulee ihan letkun täydellä vettä. Saadaan tuo monttu tyhjäksi. No niin, siihen tuli reikä. Kyllä nyt riittää, jos on 60 senttiä sakkapessä, niin siihen mahtuu aika paljon roskia siihen kertymään. Niin se on. Laitetaan tommonen läpivientitiiviste tuohon reikään ja pukataan se putki sitten läpi tuosta. Siitä se vähän vielä vänkä. Siinäkään se ois. Joo, me eilen iltapäivästä sitten haettiin nuo kaikki tarvikkeet. Velteksiltä haettiin tommonen niin sanottu sokia kaivo, eli siinä on vaan tommonen kaivonrunko, ei ole ollenkaan reikiä. Ja ne tehdään ite ne reijät tuohon. Se ensimmäinen reikä tehtiin tuohon purkuputkelle jo valmiiksi. Tuossa äskettäin. Sitten ne laitetaan myös läpivientikumeilla. Ne putki läpiviennit siihen. Joo, rupeaa olleen aika hyvällä mallilla tämä meidän kaivon esille kaivaminen. Tää kohta alkaa katkaisen nuo putket tuosta.
nyt kai se näyttäisi, että se alkas olleen tuo kaivo irti. Jos me saadaan vielä se tältä välistä pois. Tuossa on kato ollut se ite ongelma. Eli tässä ei oo ollut minkäännäköistä sakkapessää tässä kaivossa. Eli on kaikki roskat mennyt tuonne pumppaamoon semmosenaan. Nyt kun meillä on tuo uusi kaivo tuossa, eli se on tuossa tuo uusi kaivo, niin siinä on nyt 60 sentin sakkapesä täällä. Se on vähän isompi kaivo muutenkin tuonne. Nyt se jää ne enimmät roskat tuohon pohjalle. Joo, nyt vielä rupeaa olleen sitä vaille, että alkas kaivaalle kaivolle pohjan tuonne oikeaan korkeuteen. Onneksi rauhoittunut tuo V-tulokin tuonne kuoppaan, että ei sitä enää meille ei tuu mitään ongelmia. Taitaankin tuo lapiomies soitella tuolta montusta, niin pitää ottaa tuohon linja auki. Hallota. Viis senttiä vielä. Joo. Eihän enää kaukana oo. Kivi tuntuu tuolla olevan tuolla. Ai, vähän hipaasti. Ei vassaa kovin paljon, kun menee tuo uuvi rikki. Vähän se juoksuttaa tota lervaa tosta vielä. En tiedä kummeniskohan se yhtään, jos laittaisi mursketta siihen pikkusen siihen putken juureen. Vai juokseeko se sitten vaan entistä enemmän. Kokeillaanpa, se saattaa vähän rauhoittaa. Ensin juoksee vähän enemmän, mutta se sitten rauhoittaa. Laitetaanko nyt se murske siihen, niin saa potkia sen koroosi. Ei tuu montaa senttiä.
takas olle. Mäpä rupia nostaa kyllä että saadaan tuo kaivoalaka laittaa paikalleen. Pystyisikään se hetken tuossa pystyssä tuossa maassa. Sitä ei tiedä. Vähän pysy. Niin on. Mihin laitetaan? Joo. Jos mä otan tuosta kiinni, niin onko meni, kun se ottaa oikeasta paikkaa kiinni, niin se meni. Onko korko lähelläkin? Niin se pitäisikin olla. Joo, nyt meillä olisi kaivo siellä paikallaan ja alkaa täyttämään tuota. Tämä on hyvä tämä 032 murske. Tätä kun laittaa tuonne ja sitten tuolla paarijakkaralla lätkää se, niin saa hyvin putkialueet kaikki tuonne semmoiseksi tiiviiksi, että ne ei painu sitten myöhemmin. Ja olisi ollut vähän hankala alkaa täyttämään tuolla olemassa olevalla maalla. Olisi ollut semmoista vähän lillinkiä. Löysää. Tuo baarijakkara, eli mikähän tämä nyt on, tynnyrijyrä. Tämä on kätevä laite tämmöisissä ponttuhommissa. Tää on pieni ja silti kuitenkin tiivistää tosi hyvin.
päiviä olleen kaivo asetettu ja putket ois kytkettynä tuossa ja laittaa seuraavaksi mursketta tonne. Saadaan tuettua nuo loput putket tuonne paikalle. Täytellään nyt tuo putken yläpintaan asti sillä, että nuo putket jää näkyviin. Sitten ajellaan tuolla tynnyrijyrällä, niin ajetaan sitten siitä putken vierestä, niin se tulee semmonen tukeva pohja myös sitten samalla kerralla sille putkelle. Asennukset alkaa olla hyvällä mallilla. Mursket on lätkettynä tuonne. Kylläpä se siinä pitäisi olla. Joo. On hyvällä mallilla. Korot on tarkistettu ja laskut on kunnossa ja ei muuta kuin peitellään uoppa umpeen. Vähän jäi mursketta, mutta ei se haittaa.
täyttää tuo kuoppa umpeen ja siivota tavarat pois täältä. Se on aina mukavaa, kun saa alkaa laittelee tavaraa monttu. Saa niinku homman valmiiksi. Vaikuttaa semmoilta niin märältä, että ei tätä paljon pysty lätkäilemään. Kaapelithan on vähän semmosia, että ne pitää huomioida vähän, että ei jää sitten liian tiukalle. Pitää painella tästä vierestä ja sitten nostaa ne mahdollisimman ylös tuohon. Ja sitten kun se painuu tomaan, niin ei jää sitten tiukalle. Kuulemma on ollut semmoista ongelmaa tässä, että se oli mennyt tuonne pumppaamoon ihan semmosia pieniä kiviä myös, niin ne oli sitten aiheuttanut vähän hallaa niille pumpuille. Niin nyt se siinä on nyt 60 sentin sakkapesä tuossa, niin se pitäisi jäädä ne kiveet tuonne, kato tuonne sakkapessään. Ei pääse enää tuonne pumppaamoon asti. Joo, tätä ei paljon pysty lätkäilemään, tätä oli semmoista tää maaperä. Tätä pitää painella tälle vähän kerroksittain tätä. En tiedä onko tällä merkitystä, mutta
kokeilla nyt ainakin. Laitetaan tuo kaapelinauhat tuonne. Jos joku joskus joutuu käyttämään tätä vielä auki, niin on vaan sitten ainakin vähän merkkiä sille. Sama nostaa tuo teleskooppi tuonne paikalle. Ei mene kovin paljon hiekkaa tuonne kaivoon. Nostaa tuo aggregaatti seuraavaksi tuonne kyytiin. Konemies ei mielellään turhia askelia ota tuonne ollenkaan. Niin kaikki mitä voi tehdä koneella, niin pitää tehdä koneella. Tämä pieni lätkä vielä tonne peräkärrykyytiin ja tää käydä Ramirentiltä kysyä, että saisiko sieltä korvaavaa tilalle, kun tuossa on ollut vähän käyntihäiriöitä. Hyvä kun vuokravehkeitä, niin jos tulee jotakin, niin käy vaihtaa tai jotakin
hommataan korvaava tilalle vaan. Niin. No, tässä vaiheessa näyttää tältä. Ei oo enää jäljellä muuta kuin nämä jäiset pintamaat. Ottaa nämä tuohon asfalttialueen viereen ja mä oon tuo nuppiauto on tilannut tuohon, että se tulee käymään hakkee yhden pikkukuorman täältä maita pois ja saa siistittyä nämä paikat tästä. Ei jää ylimääräisiä maakasoja tänne kummittelemaan. Pitää nyt nostaa tuo teleskooppi tuolta ylös tuohon maan pinnalle. Taitaa luistaa sen verran hyvin tuo, että se liukuu tuonne alas. Tää laittaa vähän maata tuohon vierelle, että se valluisi sitten tuonne pohjalle, että se ei valluisi tuo teleskooppi sinne alas. Mutta ei tarpeeksi. Se taisi pysähtyä. Kyllähän täällä oikea käden joustikisa on nämä pihit. Siellä on tämmönen samanlainen rulla, mikä on tässä, niin täällä takana on semmonen samanlainen rulla. Joo, nyt se olisi siihen paineltu. Tää alkaa vetää sen tuohon semmonen pinta.
se joku kivi siellä pyörähtää esiin. Sielläpä ne putket nyt on. Vähän tulee vettä tuolta. Ei oo vielä kaivo täällä. Tuo sakkapesä ei oo vielä täällä. No siitäpä se täyttyy. Joo, ei vielä tullut kuorma-autoa hakemaan maata, niin ajattelin tuossa pakata tuon kärryn valmiiksi. Tämä on tämä 400 lätkä hyvän kokoinen, kun se menee just tänne kookkakauhan sisälle. Tää on aika lailla näppeemmillä. Mä pitäis mennä tuohon kolloon. Kyllä on sopivasti. Aika lailla näin. Pitää käydä vielä köyttämässä kiinni tuon, niin sitten kai se olisi valmis kuorma. Joo, siellähän oli Ramirentissä oli tuohon korvaava baarijakkara tilalle. Nopeasti autotilauksesta. Tuli, kun mä Pekalle soitin, että yhden aikaa sais tulla, niin se on aika justiinsa. Se oli nurkilla teidän toisella työmaalla, niin lähes hakemaan sinne lisää, näpäkästä vielä mennessä. Kyllä, kyllä. Joo, mä ennen ruokaa Pekalle soitin, että yhden aikaa olisi auton tarvetta, niin se on aika justiin sattu sitten. Sä oot jo kuitenkin silloin soittanut, minä että sinä oot ihan äsken soittanut, kun se jäi justiin mulle soitti, kun lähdin tuosta. Kerkesin tuosta liikenneympyrästä kääntyä sitten tänne päin. Joo, mä soitin äskettäin ja ihan vaan väliaikatietoja uteli, että tietää, että mikä on tilanne.
tien vierelle? Se on oikeastaan ihan samaa. Anna tulla vaan siitä suoraan. Olisikohan tuo ollut, jos olet ensin jakenut sen murskentille ja sitten täältä lähti, sä ottanut sen vaan. Ei alkaa mun kestä kun aina katten kyydissä. Niin, ei tässä kauan mene. Ei oo hirveän iso kuorma tämä. Oliko niillä kiirettä siellä? Minä en tiedä, onko niillä sen kummempi kiire vasta hetki aina menee, kun kävi aina hakemassa. Niin on. Niillä kahvi aika hissinen välissä, niin jopi rauhoittaa kahvit, niin vähän on kohta sieltä. Niin on, ja eikä niillä ole aika pieni kone siellä vastaanottamassa. Niin se oli se Koperko. Joo. Vaihdettiin tuohon yksi tommonen tarkistuskaivo. Kunetti homma. Joo, eilettä me aloitettiin. Piti mennä johonkin 3 metriin kuitenkin, että ei ollut ihan pinnassa. Mutta nämä on kyllä ihan mukavia tämmöset pikkukeikat. Maisemat vaihtuu sitten tässä. Niin se on. Voit ottaa pikkusen eteenpäin.
Siinäpä ne ois maat. No niin, minäpä lähden vemman pohjaan. Siinäpä se ois homma valaamis. Maat on ajettu pois. Ja kuopat on peitelty, niin voi lähteä seuraavalle Savotalle. No joo, siinäpä oli tämänkertainen video. Laita kommenttia, mitä tykkäsit tästä. Ja muista painaa tuosta peukalonappia, jos oli sun mielestä sen arvoinen. Katsotaan, mitä sitä seuraavalla videolla touhutaan. Palataan ensi kerralla asiaan.